Katos, terve. Ei meinannut huomatakaan teitä siellä. Mun nimi on Niko, toksinen maksimalisti, Consensus Networkilta. Ja tänään mä kerron teille, mitkä on ne 3 maagista, ihmeellistä asiaa. Tai 3 niistä monista asioista, jotka tekee Bitcoinista voittamattoman. Minkä takia shitcoinit ja niin sanotut altcoinit ei tuu pärjään kilpailussa Bitcoinille. Ja mennään suoraan niihin 3 asiaan. Eli me puhutaan 3 eri efektistä, jotka liittyy tavalla tai toisella toisiinsa. Lindy-efekti, verkostoefekti ja Cantillon-efekti. Ja nämä kaikki on sellaisia, jotka osaltaan vaikuttaa siihen, että Bitcoin on ja todennäköisesti tulee olemaan dominantti protokolla digitaalisessa rahassa. Ja aloitetaan ensinnäkin Lindy-efektistä. Otetaan vaikka kirjallisuudesta esimerkki. Raamattu. Varmaan monille tuttu. 2000 vuotta vanha kirja. On hyvin todennäköistä, että se on vielä 2000 vuotta tästä eteenpäin relevantti. Eli ihmiset vielä muistaa, että se on olemassa. Eli se on 2000 vuotta niin sanottua Lindy-efektiä kertynyt, niin on hyvin todennäköistä, että se on elossa vielä seuraavat 2000 vuotta. Jos sitten otetaan toinen, esimerkiksi puhutaan koodista, vaikka Bitcoinin koodi, no se on ollut 10 vuotta. No mä uskon siihen ihan varmasti, että vielä toiset 10 vuotta Bitcoinin koodi on relevantti. Voi tietysti olla, että ei ole niinkään pitkään, mutta ainakin sen verran voisi kuvitella. Mutta 2000 vuotta, aika vaikea sanoa, että mikä on Bitcoinin tilanne silloin. Eli tää on Lindy. Jos puhutaan, että joku protokolla syrjäyttäisi Bitcoinin, niin mitä sen tarvitsisi tehdä? Se olisi aikamoinen temppu, koska Bitcoinilla on sitten tämän myöskin pitkän iän aikana kertynyt näitä verkostoefektejä, joka oli tämä kakkospointti. Ja toinen efekti, joka takaa tulevaisuudessakin Bitcoinin dominanssi. Eli siinä aikana, kun se on ollut olemassa, on kerännyt hyvin paljon faneja itsellensä ja hyvin paljon käytettävyyttä verrattuna mihinkään muuhun. Sillä on kannattajia, joiden kaikissa intresseissä on pitää se toiminnassa, koska he haluaa käyttää verkkoa. No sitten jos tulisi joku tämmöinen, ja se on tietysti ihan mahdollista, että en sitä sano ollenkaan, etteikö Bitcoiniakin voisi korvata, ja se korvataan jossain vaiheessa. Ainoastaan sanon sen, että tämän hetken niin sanotuista kilpailijoista siihen ei kyllä ole juurikin tästä syystä, että niillä ei ole mitään käyttöä. Hädintuskin Bitcoinilla on mitään käyttöä, saati sitten millään shitcoinilla tai altcoinilla. Eli tähän perustuu 2 pointtia, ja ehkä vielä tärkeimpänä 3. on sitten tämä Cantillon-efekti. Eli suuri osa shitcoinista ja altcoinista kärsii siitä samasta ongelmasta kuin fiat-raha, eli keskuspankkiraha. Eli se, joka laskee rahan liikkeelle, kaataa sen tietysti omiin taskuihinsa ja kavereittensa taskuihin ensin. Ja näin ollen hyötyvät Cantillon-efektistä. Ja tämän laskun sitten maksaa loppukäyttäjä, jolle uusi raha tulee viimeisenä. Eli aina kun printataan uutta tokenia tai uutta euroa tai dollaria, niin sitten se, joka sen viimeisenä saa käsinsä se uuden printatun rahan, kärsii sitä eniten, koska se arvo on siinä välillä hävinnyt. Ja he, jotka sen tulostaa ensimmäisenä omaan taskuunsa, saa sen niin kuin ilmaisen rahan täyteen arvonsa, kunnes se sitten kierrossa vasta rupeaa vaikuttaa muiden osuuksiin. Ja tämä sama pätee kaikkiin niin sanottuihin kryptovaluuttoihin tai virtuaalivaluuttoihin, joissa ei ole mitään rajallista maksimimäärää tai sitä ei ole matemaattisesti lukittu. Eli sitä voidaan milloin tahansa mennen tullen printata kelle tahansa. Ja yleensä näillä justiinsa shitcoinin perustajilla onkin isot määrät tätä tokenia itsellään. Eli Bitcoinissa tuo ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa rahan luomisprosessin jokaiselle mahdolliseksi. Ja vaikka et lähtisi suoraan louhimaan tätä niin kuin luomaan ihan oikeasti uusia bitcoineja, niin aina voi ostaa just tätä niin kuin infrastruktuuria, eli tulevaisuuden maksuverkkoa, globaalia välitöntä käytännössä ilmasta maksuverkosta. Eli kukaan on ottanut isomman riskin alussa hyötyä, niitä ihan niin kuin kuuluukin vapaan markkinatalouden periaatteiden mukaan. Toisin kuin sitten tämmöisessä fiat-järjestelmässä, jossa on päätetty, että tietyt tahot ainoastaan heillä on oikeus sitä rahaa luoda ja silloin sitten arvoa, niin totta kai he tahot, jotka sitä rahaa luo, siitä hyötyy eniten ja myöskin heidän intresseissään on puolustaa näitä. Ja tästä syystä myöskin kaikki shitcoin ja altcoin founderit suu vaahdossa tietenkin puhuu oman tokeninsa puolesta. Ja usein on hyvin hankala kuitenkin
saada mitään järkeviä perusteluita sille, miksi ei käyttäisi vain dominanttia protokollaa ja Bitcoinin tokenia tai sitten Lightning Networkia ja Bitcoinia jonkun esimerkiksi insentiivimallin rakentamiseen. Että sitä omaa tokenia tarvitaan hyvin, hyvin reunakeisseissä, esimerkiksi just sellaisessa, että halutaan luoda digitaalisesti niukka esine, vaikka joku digitaalinen pipo, mitä on vain yksi olemassa, niin se on yksi digitaalinen esine. Nämä on sitten niin kuin täysin eri asioita, tai sitten just arvopaperitokenit, niin kuin security tokenit, mitkä edustaa vain osakkuuksia firmoissa tai vaikka kiinteistöissä. Eli se on vaan erilainen tapa pitää osakkeesta kirjaa, mutta se ei niin kuin vielä liity Bitcoiniin oikeastaan millään tavalla. Eli Bitcoinilla edelleenkään on minkäänlaista kilpailua. Eli muistakaa Lindy-efekti, verkostoefekti, Cantillon-efekti. Ja jos tosiaan ette usko mun sanaa ja teidän ei pitäskään uskoa mun sanaa, niin mä mielelläni teen lisää videoita tästä aiheesta ja muistakin aiheista. Ja muistakaa, toksisuus on välittämistä. Moro!